päätikö se päälle? Kyllä se näyttää nyt raksuttelua. Tuossa on jääkaappi, tuossa on diskipöytä. Äläkä haukku mun Daltonin kalsareita. Tuota noin... Mitähän se kello nyt oiska? Mä oon aika kännis, kun mä aamun 7 aloitin juomaan viinaa. Mä oon vissiin juonut 3 litraa tänään viinaa. Mä oon tonne hyvin pyykkiin, kuitenkin. Nyt mä en tohon... No vittu! Vähän voita tohon. Sitten toi kananmuna, minkä mä paistoin silloin päivällä. Ruokaahan mulla on perkeleesti tuolla. Ja no missähän nyt onkaan? Ei. Mä etes muista mistä joo. Pistetään sitä. No ja tää aukeaa se. Vittu hyvä ettei hankin rälläkkää. Ei kun täältä vittu... Kamerahiina välissä. Varmaan kuuluu hyvää hurinaa. Odotellaan tässä vähän aikaa. Ai. Sitten mä menen sohvalle peiton alle. Vittu on sanonut tän jo monta kertaa. Mä oon niin saatanan loppujen lopuksi kännissä. Että tästä teoka kohta ei tuu oikein mitään. Niin. Mitäs sitten? Mä oon tos vittu mun 7 laatikkoa vodkaa. Noin 30 parissa sit tulee sit. 22 litraa vodkaa. Sitten on jotain. Ei oo vittu. Hirveen pahan makusta viiniä. Tuli kauanpäliäisiksi. Ihan kauheeta. Hyi helvetti. Olisikohan tää kuuva etää? Ihan tuli kuuva. Tää on niin hyvä, kun tää kamera näyttää, että tässä on tää mun saarioisten vaaleja, Karilan piirakka, kinkut mä jo söin, tai ne on tuolla muusissa, niin mä syön tän nyt. Sit mä menen soffalle. Mistä tää sammutetaan? Osaisikohan täältä päin sammuttaa? Onko se toi? Jos on.